Mark Cene, Saan Alesi, Saan Alesi, Luca Padoer, Luca Padoer, Luca Padoer, Rubens Barrichello, Rubens Barrichello, Rubens Barrichello, David Coulthard, David Coulthard, David Coulthard, Petro della Rosa, Petro della Rosa, Petro della Rosa, Petro Dinis, Petro Dinis, Petro Dinis, Giancarlo Fisichella, Giancarlo Fisichella. Giancarlo Fisichella! Fisikella, Saaralt Frentzeen! Hein Saaralt Frentzeen! Hein Frentzeen! Mark Jenner! John Alesi! Mark Jenner! Mika, Mika Häkkinen! Mika Häkkinen! Mika Häkkinen! Johnny Herbert! Johnny Herbert! Johnny Herbert! Damon Hill! Damon Hill! Damon Hill! Seitsemännessä ruudussa on... Paalulla! Hänen vieressään on... Vieressä... Ensimmäisellä rivillä on, kolmannessa ruudussa, kolmannessa lähtöruudussa on, on kolmannessa ruudussa, lähtee neljännestä ruudusta, neljännessä lähtöruudussa on, lähtee viidennestä ruudusta, viidennestä ruudusta lähtee, lähtee kuudennesta ruudusta, kuudennesta lähtöruudusta lähtee, lähtee seitsemännestä ruudusta, Paalu paikalla, on kahdeksannessa ruudussa, kahdeksannesta ruudusta lähtee, on yhdeksännessä ruudussa, yhdeksännessä ruudussa on, lähtee sieltä kymmenen, kymmenen tänä lähtee on 11 ruudussa. 11 ruudusta lähtee. Lähtee sieltä 12. Alexander Wurz! Eddie Irvine! Eddie Oliver Panis! Oliver Panis! Oliver Panis! Mihal Suumaher! Mihal Suumaher! Mihal Suumaher! Ralf Suumaher! Ralf Suumaher! Ralf Suumaher! Jarno Trulli! Jarno Trulli! Jarno Trulli! Jack Villeneuve! Jack Villeneuve! Jack Villeneuve! Alexander Wurz! Alexander Wurz! Eddie Övain, Alessandro Zanardi! Alessandro Zanardi! Alessandro Zanardi! Ricardo Zonta! Ricardo Conta, Ricardo Zonta! Mika Salo! Mika Salo! Mika Salo! Stefani Saracin! Stefani Saracin! Stefani Saracin! Tora Takagi! Tora Takagi! Tora Takagi!

19 on. Lähtee 20 ruudusta. On 20 ruudussa. Hän on 21. 21 ensimmäinen. Ensimmäinen on. Lähtee 20 toisesta ruudusta. 22 on. Jonkun täytyy lähteä viimeisenä. Tänään. Ja takaa lähtee. Varikko suoran portilta lähtemään joutuva. Hän on johdossa. Alesi! Alesi! Padoer! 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 Padoer. Barikello! Barikello! Merkello, Kultard, Kultard, Cultard, Della Rosa, Della Rosa, Della Rosa. De Rosa, Dinis, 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 Fisikella! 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 Frenzen, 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 Cene, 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 Häkkinen. Häkkinen, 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 Herbert, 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 Hill, Hill Evain! Öö Övain! Öö Övain! Öö Övain! Matsakane! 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 Panis! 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 Sumaher! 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 Takagi! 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 Trulli! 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 Vilnöv! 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 Vurts! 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 Zanardi! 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 Sonta! Zonta! Zonta! Salo! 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 Saratsiin! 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 Se on alesi! Sieltä tulee alesi! Siinä alesi! Ja siinä menee alesi! Se on padoer! Sieltä tulee padoer! Siinä padoer! Se on Mihal Suumaher! Sieltä tulee Mihal Suumaher! Siinä Mihal Suumaher! Ja siinä menee Mihal Suumaher! Se on Ralf Suumaher! Ja siinä menee Padoer. Sieltä tulee Ralf Sumacher. Siinä Ralf Sumacher. Ja siinä menee Ralf Sumacher. Se on Pari Kello. Se on Trulli. Sieltä tulee Trulli. Siinä Trulli. Ja siinä menee Trulli. Se on Vilnöv. Sieltä tulee Vilnöv. Siinä Vilnöv. Ja siinä menee Vilnöv. Se on Wurz. Sieltä tulee Vurts. Siinä Wurz. Ja siinä menee Vurts. Se on Zanardi. Sieltä tulee Zanardi. Siinä Tsanardi, ja siinä menee Tsanardi. Se on Zonta, sieltä tulee Tsonta, siinä Tsonta, ja siinä menee Tsonta. Sieltä tulee Pari Kello, siinä Pari Kello, ja siinä menee Pari Kello. Se on coldhard. sieltä tulee cool hard! siinä coldhard ja siinä menee cool hard! se on Della Rosa, sieltä tulee Della Rosa, siinä Della Rosa, ja siinä menee Della Rosa. Se on Dinis! Sieltä tulee Dinis. Siinä Dinis. Ja siinä menee Dinis. Se on fysikella. Sieltä tulee fysikella. Siinä fysikella. Ja siinä menee fysikella. Se on Frenzen. Sieltä tulee Frenzen. Siinä Frenzen. Ja siinä menee Frenzen. Se on Tsene. Sieltä tulee Tsene. Siinä Tsene. Ja siinä menee Tsene. Ja se on Häkkinen. Sieltä tulee Häkkinen. Siinä Häkkinen. Ja siinä menee Häkkinen. Se on Herbert. Sieltä tulee Herbert. Siinä Herbert. Ja siinä menee Herbert. Se on Hill. Sieltä tulee Hill. Siinä Hill. Ja siinä menee Hill. Se on Övain. Sieltä tulee Övain. Siinä Övain. Ja siinä menee Övain. Se on Panis. Sieltä tulee Panis. Siinä Panis. Ja siinä menee Panis. Se on Salo. Sieltä tulee Salo. Siinä Salo. Ja siinä menee Salo, Benetton, Williams, Barr, British America Racing, Minardi, Arrows, Prost, Ferrari, McLaren, Jordan, Stewart, Benetton, Benetton, Williams, Williams, Barr, Barr, Minardi, Minardi, Arrows, Arrows, Prost, Prost, Ferrari, Ferrari, McLaren, McLaren, Jordan, Jordan. Stuart, Stuart, Sauber, Sauber. Liittykää seuraamme, sillä tulossa on nautittava kilpailu. Tervetuloa seuraamme. Meillä on ilo tarjota teille Formula 1-ajojen tapahtumat suorana lähetyksenä ilman katkoja. Päivän suuri kilpailu lähestyy ja jännitys vain lisääntyy. Jännitys tihenee ja on jo melkein käsin kosketeltavissa. Tervetuloa seuraamaan kisaa. Niille, jotka eivät ole vielä paikan päällä, todettakoon, että täällä on tänään mahtava tunnelma. Tästä on tulossa ainutlaatuinen Formula 1 viikonloppu. Toivottavasti saamme jälleen upean kilpailun. Voin paljastaa, että tämä on suosikiratani. Voisi melkein taata, että tästä tulee huikean jännittävä kilpailu. Tervetuloa jälleen jännittämään kanssamme. Alkamassa on suora lähetys tältä loistavalta radalta. Ja kuljettajien panokset eivät voisi tänään olla korkeammat. Melbourne Albertpankia kehutaan hienoksi kilpailupaikaksi. Rata kulkee järven ympäri ja kaupungin keskuspuiston läpi. Interlakosin radan epätasainen ja pölyinen pinta rasittaa autoja ja kuljettajia. Formula 1-sirkus herää aina iloon täällä Imolassa, joka on kauden ensimmäinen kilpailu Euroopassa. Kilpailupäivänä paikalle ahtautui jopa 200 000 kiihkeää tifosofania. Kapeat ja mutkaiset kadut hidastavat menoa, mutta monet kuljettajista tuntevat paikat kuin omat taskunsa, koska he asuvat täällä. Tila on hyvin vähän, joten kuljettajan pieninkin virhe voi olla kohtalokas. Katalonian radalla on useita pitkiä loivia kaarteita, jotka yhdessä kuluttavan pinnan kanssa rasittavat renkaita, mutta rata on silti monen kuljettajan ehdoton suosikki. Rata sijaitsee saarella ja on sijainnistaan yksi parhaista Formula 1-radoista. Radassa on pitkiä, nopeita, suoria, joita seuraa sikaani, joten tämä on yksi jarruja eniten kuluttavista radoista. Tällä Pariisin ja Lyonin välissä sijaitsevalla radalla tapahtuu varmasti paljon. Radan pinta on hiljattain uusittu, ja koska uusi pinta on liukas, kuljettajan keskittyminen ei saa herpaantua hetkeksikään nopeissa ja hitaissa mutkissa. Tämä on yksi Formula 1-kauden kohokohdista, sillä innokkaan kotiyleisön luoma tunnelma on uskomaton. Koska radalla on nopeita ja hitaita mutkia, oikeiden säätöjen löytäminen on erittäin vaikeaa. Hockenheimin rata on vähän kuin Tohtori Tsekyl ja Herra Haid. Sillä on kaksi erilaista luonnetta. Stadion alueella on hitaita ja tiukkoja mutkia, mutta pääosa radasta on nopeita sikaaneihin päättyviä suoria. Rata on mutkainen, pölyinen ja kapea. Koska ohittaminen on vaikeaa, hyvä lähtöruutu on äärimmäisen tärkeää. Tämä ihastuttava maantie polveilee Ardenien maisemissa ja siinä on joitakin moottoriurheiluratojen vaatimimista mutkista. Monza radalla on muutamia hankalia sikaneja, mutta se on silti nopein Formula 1 rata. Jos Ferrari voittaa kotiradallaan, katsojat villiintyvät varmasti. Rata on huonompi versio vanhasta Österreich-ringistä, jonka paikalle se on rakennettu, mutta ympäristö on kaunis. Rata on tiukka, mutta kilpailu on aina jännittävä. Vaikka nyrpukring on aiempaa huomattavasti lyhyempi ja turvallisempi rata, se huokuu yhä historiaa ja perinteitä. Rata on todellinen testi kuljettajille ja autoille. Kahdeksikon muoto ja vaikuttavat mutkat panevat kuljettajan taidot koetukselle. Upo Uusi Malesia-rata on Formula 1-sirkuksen viimeisin tapahtumapaikka. Pitkät suorat ja tiukat mutkat pitävät kuljettajat varmasti varpaillaan. Rataennätys on Heinzara Frenzenille, joka ajoi Williams Renaultilla ajan 1.30,585 vuonna 1997 ennen urarenkaiden aikaa. David Coulthard voitti kisan vuonna 1997 ja tuli toiseksi vuonna 1998 Mika Häkkisen jälkeen. Rataennätyksen 1.18,397 teki Jack Villeneuve vuonna 1997 hän myös voitti kyseisen kilpailun Williams Renaultlla. Vuonna 1998 voittaja oli Mika Häkkinen, joka otti kauden toisen peräkkäisen voittonsa. Benettonin Gerhard Berger teki rataennätyksen 1.27,981 vuonna 1997, vaikkakin itse kilpailu voitti Jack Villeneuve. Seuraavana vuonna Mihal Suumaher otti täällä kauden ensimmäisen voittonsa. Vuonna 1997 Williams-kuljettaja Heinz Harald Frentseen ajoi kierrosenetyksen 1,25,531. Hän myös voitti kisan ja tämä on hänen ainoa Grand Prix-voittonsa tähän asti. Seuraavalla kaudella David Kuhnhan otti kauden 98 ainoan voittonsa Imolassa. Nopeinta kierrosaikaa 1,53,315 pitää hallussa Mihal Suumaher. Viime vuonna Mika Häkkinen voitti ensimmäisen kerran, mutta kukaan ei ole lyönyt Ayrton Sennan mahtavaa kuuden voiton sarjaa tällä radalla. Rataennetystä 1.22,242 pitää hallussaan Giancarlo Fisikella, joka ajoi sen Jordan Peukeotilla vuonna 1997. Voitto Espanjassa auttoi Mika Häkkistä varmistamaan kuljettajien maailmamestaruuden vuonna 1998. Vaikka David Coulthard onnistui ajamaan rataennätyksen 1.19.635 19, vuonna 1997, kilpailu voitti Mihal Schumacher. Hän toisti saman tempun seuraavalla kaudella. Kuuden kotivoiton ansiosta tätä rataa voidaan sanoa alan prostin radaksi, mutta rataennätystä 1.17,070 on pitänyt vuodesta 1992 hallussaan Nigel Mansell. Vuonna 1998 Ranskan Grand Prix voittaja oli Mihail Schumacher toisena vuonna peräkkäin. Mihail Schumacher otti voiton Silverstoneissa vuonna 1998, mutta märkien olojen vuoksi hän ei pystynyt lyömään edellisen vuoden rataennetystä 1.24,475. Rataennetystä 1.41,590 pitää hallussaan Ricardo Patrese Williams Renolla. Viime vuonna Mika Häkkinen voitti täällä Mercedeksen kotikentällä. Kukaan ei ole pystynyt lyömään Nigel Mansellin Williams Renaultilla vuonna 1992 ajama rataennetystä 1.18,308. Vuonna 1997 Gerhard Berger voitti Benetton Renaultilla, kun taas vuonna 1998 voiton otti Ferrari Michael Schumacher. Huolimatta siitä, että Damon Hill toi Jordan Tallille sen ensimmäisen Grand Prix-voiton vuonna 1998, kurjien sääolojen takia hän ei pystynyt parantamaan Alan prosti vuonna 1993 ajamaan rataennätystä 1,51,095. Rataennätys 1.24,808 siirtyi McLaren Mercedesen Mika Häkkiselle vuonna 1997, vaikkakin kilpailu voitti talitoveri David Coulthard. Seuraavana vuonna Kulhard ei päässyt maaliin saakka ja Mihaan Suumaher otti kauden kuudennen voittonsa. Ratainnätyksen 111,814 ajoi Jacques Villeneuve William Frenolla vuonna 1997. Hän myös voitti ensimmäisen tällä uudella radalla ajetun Grand Prixin. Viime vuonna McLarenin, Häkkisen ja Kulhardin jälkeen seuraaviksi sijoittuivat Ferrarin, Suumaher ja Öövain. Rataennätyksen 1.18,805 ajoi heinz Harra William Renaulta vuonna 1997, mutta kilpailu voitti tuolloin Kanadan Jack Villeneuve. Vuotta myöhemmin Mika Häkkinen otti Luxemburgin Grand Prix'sä kauden seitsemännen voittonsa. Vuonna 1997 Michael Suumaher voitti Japanin Grand Prixin, mutta nopeimman kierrosajan 1.38,942 ajoi Heinz Frenzeen Williams Renaultlla. Seuraavana vuonna Suumaher joutui keskeyttämään, mutta Mika Häkkinen otti voiton ja kuljettajien maailman mestaruuden. Tämä on Sepangin Formula 1 radan ensimmäinen kausi, joten autojen suorituksista tällä radalla ei ole vielä tietoa. Valojen syttymistä odotetaan. Jännitys kasvaa sietämättömäksi. Huikea lähtö! Kaikki selvisivät matkaan. Kaikki ovat mukana ilman suurimpia kolareita. Miten sekava lähtö! Voi ei mikä sekamelska! Tämä on yksi niistä surkeista lähdöistä, joita joskus tapahtuu. Lähtö on tapahtunut! Olipa lennokas lähtö. Kilpailu on käynnissä. Hän johtaa. Alesi. Hän on siirtynyt johtoon. Hän on uusi kärkimies. Hän on vienyt johtopaikan. Hän on napannut johdon. Hän on nyt johdossa. Hän johtaa kilpailua. Aleesi johtaa. Padoero on johdossa. Barikello ajaa kärjessä. Kulthard on kärkipaikalla. Della Rosa johtaa kilpailua. Dinis näyttää tietä. Johdossa on Fisikella. Kaukana kärjessä on Frentseen. Keulassa ajaa Tsenee. Häkkinen johtaa. Herbert on johdossa. Hillajaa kärjessä. Öövain on kärkipaikalla. Matsakaane johtaa kilpailua. Panis näyttää tietä. Johdossa on Salo. Johdossa on Saratsiin. Kaukana kärjessä on Suomaher. Keulassa ajaa Takagi. Trulli johtaa. Vilnöön on johdossa. Furtsa ajaa kärjessä. Sonardi on kärkipaikalla. Sonta johtaa kilpailua. Kilpailu on saavuttamassa puolivälin. Kilpailu on nyt puolivälissä. Kymmenen kierrosta jäljellä. Vielä yhdeksän kierrosta, kahdeksan kierrosta ajamatta, vain seitsemän kierrosta ajamatta. Enää kuusi kierrosta jäljellä, enää viisi kierrosta, neljä kierrosta ajamatta, enää kolme kierrosta, vain kaksi kierrosta jäljellä, yksi kierros jäljellä. Menossa on toiseksi viimeinen kierros. Hän on viimeisellä kierroksella, menossa on viimeinen kierros. Hän voittaa, jos jatkaa näin. Hän on ajavassa elämänsä kilpailua. Varmasti hän odottaa nyt voittoa. Hän ei aio tyytyä vähempään kuin paikkaan palkintopallilla. Hän todennäköisesti voittaa, ellei jokin mene vikaa, mikä tietenkin on mahdollista, mutta ei toivota sitä hänelle. Näyttää siltä, että hän ajaa vähintäänkin piste sijalle. Hän saavuttaa. Hän on ajanut hurjana koko viikonlopun todella piinannut autoa. Oikeastaan halusin puhua juuri tästä. Minun ei pitäisi sanoa tätä, mutta no jätetään sanomatta. Siinä se on! Uskomatonta! Ero on vakiintunut. Itse asiassa se on kasvanut hieman. Olen niin varovainen sanomaan hänestä mitään, että tuskin uskallan kertoa hänestä yhtään mitään. Jos sydämesi ei nyt pompanut kurkkuun, niin ihme on. Tiedän, ettei minun pitäisi spekuloida, joten teen niin. Tämä voi hyvinkin päättyä kyyneliin. Tapahtuuko nyt jotain dramaattista? En voi uskoa tätä! Luulen, että kisa on menetetty, ellei hän sitten nouse ahdingosta ja aja voittoon. Niin kauan, kuin hän pysyy ajolinjalla, hän voi toivoa pysyvänsä radalla. Hämmästelen usein näiden kuljettajien sisukkuutta sekä fyysistä että henkistä. Se on vain lyhyt matka pitkällä kotisuoralla. Ja hän tulee ruutulipulle onnellisena tietäessään, että hän ohittaa sen ensimmäisenä. Hän on voittanut, eikä hän voittoa epäilyt kukaan, paitsi muut kuljettajat. Hän saa myrskyisen vastaanoton yleisöltä. Mahtavaa! Lyhyen vetoa, että ruutulippu on tervetullut näky. Siinä on ruutulippu, siinä on voittaja ja sieltä tulevat muut. Tuo voi muuttaa tilanteen ja tuo voi todella muuttaa koko tilanteen. Hän on rikkonut Heinz Harald Frentzenin vuonna 1997 ajaman rataennätyksen. Hän on lyönyt Jack Villeneuvin vuonna 1997 ajaman rataennätykseen. Se on uusi rataennätys, joka alittaa Gerhard Bergerin vuonna 1997 ajaman ajan. Uusi rataennätys! Hän on lyönyt Heinz Harra vuonna 1997 ajaman ajan. Hän on lyönyt Mihal Suumaherin rataennätyksen. Giancarlo Fisikella rataennätys on säilynyt vuodesta 1997 saakka, mutta hän on rikkonut sen. Hän on murskanut Mihal Suumaherin viime vuonna tekemän rataennätyksen. Uskomatonta! Hän on rikkonut Nigel Mansellin rataennätyksen, joka on peräti vuodelta 1992. Uusi rataennätys, joka alittaa Mihal Suumahrin vanhan ennätyksen. Ricardo Patresen rataennätys on nyt murskattu. Nigel Mansellin vuonna 1992 ajama rataennätys on vihdoin rikottu. Hän on rikkonut Alan Prosti vuonna 1993 ajama rataennätyksen. Mika Häkkinen ajoi rataennätyksen vuonna 1997. Hän on rikkonut sen. Se alittaa Jack Növin vuonna 1997 ajaman rataennätyksen. Heinz Harald Frentzenin aika vuodelta 1997 on historiaa. Hän on lyönyt sen. Hän on rikkonut Heinz Harald Frenzenin vuonna 1997 tekemän rataennätyksen. Hän on ajanut rataennätyksen avajais Grand Miten kauan tämä ennätys mahtaakaan kestää? Hän on rikkonut oman rataennätyksensä. Hän hengittää niskaan. Hän yrittää jarruttaa kilpailijansa myöhemmin. Pääseekö hän ohi tässä? Hän vilkaisee toista kuljettajaa. Jos hän pääsee hyvin imuun, hän saattaa yrittää nyt ohitusta. Hän ajaa kärsivällisesti ja odottelee edellä ajavan virhettä. Hän kaventaa etumatkaa. Pääseekö hän nyt ohi? Hän onnistui ohittamaan. Hän on edellä. Uskomaton ohitus. Tätä on vaikea uskoa. Hän teki uskomattoman tempun. Hän sai sen näyttämään helpolta. Mitä hän seuraavaksi aikoo? Ei mitään ongelmia. Tällä kertaa ohitus ei onnistunut. Hän ei pääse ohi. Hän lisää painetta. Hän ei millään pääse ohi. Hän on päättänyt onnistua. Tuo ei vain ollut ohituspaikka. Ohitus tuossa paikassa olisi ollut silkkaa itsemurhaa. Hän tulee toisiin ajatuksiin. Hän hölmöili tilanteessa. Noin hän ei pääse ohi. Ei mitään mahdollisuuksia. Ei taida onnistua. Ei tällä kertaa. Hän hukkasi tilaisuutensa. Tilaisuus meni ohi. Ohituspaikka meni jo. Voi ei! Hänet on ohitettu. Hänet on ohitettu. Hän ei pysty vastaamaan. Hänen olisi pitänyt sulkea ajoväylä. Juuri tämän hän yritti estää. Hän ei enää onnistunut estämään ohitusta. Luulenpa, ettei edes hän huomannut toista autoa. Mitään ei ollut tehtävissä. Hän ei aio päästää toista ajajaa helpolla. Hän ei missään tapauksessa anna ohittaa itseään. Hän taistelee tiukasti sijoituksestaan. Hän näyttää joutuvan taistelemaan pitääkseen sijoituksensa. Hän kaasuttaa vauhdikkaasti varikolta. Hän on radalla. Mitä voimme odottaa häneltä tällä kertaa? Näytä niille, mitä osaat. Hän yrittää uudestaan. Mitä hän hän voi tehdä tällä kerralla? Yksitoista kierrosta jäljellä. Vielä kymmenen kierrosta. Hänellä on yhdeksän kierrosta jäljellä. Nyt hänellä on kahdeksan kierrosta jäljellä. Vielä seitsemän kierrosta tulossa. Vielä kuusi kierrosta jäljellä. Hänellä on vielä viisi kierrosta. Neljä kierrosta vielä ajamatta. Vain kolme kierrosta jäljellä. Enää kaksi kierrosta ajamatta. Hän lähtee toiseksi viimeiselle kierrokselleen. Nyt sen on tapahduttava. Tämä on hänen viimeinen kierroksensa. Tämä on hänen viimeinen tilaisuutensa. Nyt tai ei koskaan. Aika on vielä melko runsaasti jäljellä. No niin, olemme nyt aikaajojen puoli välissä. Aika on käymässä vähiin. Vielä on 35 minuuttia jäljellä. Olemme aikaajojen puoli välissä. 25 minuuttia jäljellä. Kuljettajilla on vielä 20 minuuttia aikaa parantaa lähtösijoituksiaan. Vartti tunti aikaa jäljellä. Aika on jäljellä 15 minuuttia. Kolme neljäsosa ajasta on nyt mennyt. Vain 10 minuuttia on enää jäljellä, mutta se riittää paalupaikan nappaamiseen. Enää 10 minuuttia jäljellä. Enää on jäljellä vain 10 minuuttia. Viisi minuuttia jäljellä. Löytyykö vielä yllättäjä? Aikaa ei ole enää paljon. Vain noin viisi minuuttia. Nyt aika on jäljellä vain viisi minuuttia. Aika on jäljellä neljä minuuttia. Vain neljä minuuttia jäljellä. Enää neljä minuuttia aikaa. Vain kolme minuuttia jäljellä. Valitettavasti aika on enää kolme minuuttia. Enää vain kolme minuuttia jäljellä, joten aika on ehkä yhteen nopeaan kierrokseen. Kaksi minuuttia joen päättymiseen. Kaksi minuuttia jäljellä. Pystyykö hän aloittamaan vielä yhden nopean kierroksen? Nyt jäljellä on enää kaksi minuuttia. No niin, hänellä on noin minuutti aikaa ylittää lähtö- ja maalilinja viimeisellä kierroksella täpärälle menee. Aikaa vain minuutti jäljellä. Pystyykö hän aloittamaan viimeisen epätoivoisen kierroksen? Ei, luulenpa, että on liian myöhäistä. Aikaa ei ole minuuttiakaan. Alle minuutti aikaa. Oi surkeus, aika loppui. Hän jätti vähän myöhäiseksi. 60 minuuttia on melkein kulunut. Tuoli oli rohkaisevaa. Nyt hänellä kulkee paljon paremmin. Nyt näyttää jo paremmalta. Tuoli hyvin nopea kierros. Kyllä, nyt hän aikoo yrittää tosissaan. Hyvin nopea kierros. Vau, mikä kierrosaika. Uskomaton kierros. Tuo kierros oli ällistyttävä. Hän ajoi aivan äärirajoilla. Auto suorastaan lentää ympäri rataa. Hän on eturivissä. Hän on toisena ruudukossa. Tuo aika tietää paikkaa toisessa rivissä. Hän on vallannut kolmannen sijaan. Tuo aika tietää neljättä tilaa. Hän nousee viidenneksi. Hän on ottanut kuudennen sijaan. Tuo aika tuo hänelle seitsemännen sijaan. Tuo aika oikeuttaa kahdeksanteen sijaan. Hän on yhdeksänneksi nopein. Kymmenes tila. Hän on yhdestoista. Tuo aika tietää kahdettatoista tilaa. Hän nousee kolmanneksi toista. Hän on ottanut neljännen toista sijaan. Tuo aika tietää viidettatoista sijaa. Tuo aika oikeuttaa kuudenteentoista sijaan. Hän on seitsemästoista. Kahdeksastoista sijaa. Hän on toista tilalla. Hän on kahdeskymmenes. 21. sija. Hän on tällä hetkellä viimeisenä. Hän valtaa Paalupaikan. Paalupaikka. Hän teki sen. Paalupaikka. Hän valtaa Paalupaikan. Liian myöhäistä. Aika loppui jo. No niin. Tähän päättyvät tämän päivän aikaajot. Aikaajot päättyvät tähän. Taas kerran näimme jännittävät ajot. 12 kierrosta ja 60 minuuttia. Siinä kaikki. Tämän viikonlopun aikajot päättyvät tähän. Luulen, että hän menee takaisin varikolle miettimään tilannetta. Hän tietää, että hänen on tehtävä töitä tosissaan, jos hän aikoo parantaa sijoitusta lähtöruudukossa. Hän ajaa takaisin varikolle. Erinomainen pistäytyminen radalla. Hän näyttää saaneen stop and go rangaistuksen. Hänelle on annettu stop and go rangaistus. Syynä oli varmasti liian kova vauhti varikko suoralla. Hän otti varmaan varaslähdön. lähdön. Hän pysähtyy merkin kohdalle ja odottaa vihreän valon syttymistä. Hänen on odotettava 10 sekuntia ennen kuin hän saa luvan jatkaa ajoaan. Hänen täytyy odotella varikkosuoran päässä seuraamassa muiden meno ohitseen. Hän tietää asemansa huononevan monta sijaa. Hän odottaa kärsivällisesti ja yrittää pitää moottorin käynnissä, sillä moottorin sammuminen veisi lisää kallisarvoisia sekunteja. Turva-auto tulee radalle. Tuolla on turva-auto. Se on tulossa radalle. Turvaauto auto antaa aikaa radan siivoamiseen, minkä jälkeen kilpailu voi käynnistyä uudelleen turva on radalla. Onneksi kilpailu ei keskeytetty. Kilpailu jatkuu, turva-auto poistuu radalta. Turva-auto kaartaa varikko suoralle, ja kilpailu jatkuu. Turva-auto on pois radalta. Kilpailu jatkuu taas. Ei voi olla totta. Hänet diskataan. Tuota hänen ei olisi pitänyt tehdä. Nyt hänen kisansa on ohi. Autot hipaisivat kevyesti toisiaan. Olikohan tuo pieni tönäisy? Autot taisivat koskettaa siinä tilanteessa toisiaan. Hyvin kevyt töytäisy. Nähtävästi mitä vahinkoja ei syntynyt. Tuo oli aikamoinen jysäys. Katsokaa, miten hän tunkeutuu väkisin ohi. Oi, oi! tuo törmäys oli todella voimakas. Tuo kyllä pani housut hieman tutisemaan. Hän taisi koskettaa edellä ajavan auton vaihdelaatikkoa. Hän yrittää tönäistä toista autoa. Oi, oi! hän on törmännyt edellä ajavan auton perään. Ojoja oi, oi, ja suoraan perään. Hän törmäsi juuri edellä ajavan auton perään. Hän ei edes yrittänyt väistää. Hyvänä aikaa, hän törmäsi suoraan edellä ajavan auton vaihdelaatikkoon. Hänellä on kaksi pyörää nurmikolla. Pystyykö hän vielä korjaamaan tilanteen? Hän on kokonaan nurmikolla. Voi, hän on luisunut ruoholle. Hän on luisunut radalta. Oi voi, nyt hän on juuttunut hiekkaan. Ja asfaltilta kissan hiekkaan. Joskus hiekalta pääsee pois, Joskus sitten taas ei. Siksi hän sitä hiekkaa tuolla radavarella on, että autot pysähtyisivät siihen. Hän törmää seinään! Näytti ihan siltä, että hän vei palan vallia mennessään. Hän hipaisi seinää tuossa kohtaa. Seinä ei armoa anna. Rajuisku valliin! Hän kimposi seinämästä. Tuo oli tosi kova törmäys reunavalliin. Nyt näyttää siltä, että hän niittasi auton valliin. Oi, hän osui muuriin! Hän törmäsi muuriin. Oi turkanen, hän törmäsi suoraan reunavalliin. Tuo oli vain pieni hipaisu. Tuskin tuosta sen pahempaa seuraa. Tuosta iskusta voi olla vielä pahoja seurauksia. Olipa aikamoinen paukku. Pahuus mikä tälli. Tuo täräytti varmaan reippaasti. Tämä on pahan näköistä. Auto on ihan romuna. Tuo näytti aika pahalta törmäykseltä. Tuo törmäys ei varmaan tee hyvää. Nämä autothan ovat lujaa tekoa, mutta silti tuo näyttää kyllä pahalta. Kamala pamaus. Pyörä repeytyy irti. Mikä sotku. Nyt täällä vallitsee täysi kaos. Tämä on järkyttävää. Auton raatoja pitkin rataa. Suoranainen verilöyly. Hän vain menetti hallinnan keskellä suoraa. Hän menetti hallinnan ilman mitään ilmeistä syytä. Hän taisi tulla tuohon mutkaan liian kovaa. Ei tuota mutkaa voi millään ottaa noin kovaa. Hänen jarrutuksensa meni pitkäksi. Hän ei hidastanut ajoissa. Hän varmaan jarrutti vähän liian kovaa ja niin pyörät lukkiutuivat. Hänen jarrunsa lukkiutuivat ja auto spinnasi. Hän vain luisui radalta. Jos tuossa menee jarruttelemaan, niin ulos lentää. Hän vain ajoi suoraan. Eikö ratti käänny? Etupään pito ei riittänyt ja niin oli mutka mennä suoraksi. Hän ei pystynyt hallitsemaan auton perää. Takapyörät pyrkivät etupyörien edelle. Hän kiihdytti turhan aikaisin ja niin peräpää ei pysynyt hallinnassa. Tuon mutkan jälkeen vauhtia on lisättävä hallitusti. Ellei tuota pätkä ota tasaisesti, niin siitä ei hyvä seuraa. Hän voittaa miten tahtoo. Hän voittaa ylivoimaisesti. Hän jättää muut kauas taakseen. Ruutulippua heilutetaan vain hänelle. Hän on todella onnellinen tästä voitosta. He tulevat rintarinnan. Tiukkaa tekee. Voi sentään mikä loppu. Kyllähän voittaa, mutta tässä tarvitaan melkein maalikamera. Heidän välillä on, on tuskin auton mittaakaan. Kyllä on tasaista. Hetkinen. Joku ajoi ulos. Hän on menettänyt pelin. Katsokaa. Voi turkanen. Ei voi olla totta en ikinä, en kaikkina näinä Formula 1 vuosina, niin olen nähnyt mitään noin naurettavaa. Kyllä, ei, tuo tuntuu pahalta. Oho, uskomatonta. Mitä? Voi tavatonta. Kyllä, kyllä, kyllä. Ei, ei, ei. En voi uskoa silmiäni, niin hän ajaa väärään suuntaan. Siis hän todellakin kiertää rataa väärään suuntaan. Mitä hän luulee tekevänsä? Hänhän ajaa väärään suuntaan. Hän kaivaa vertaan enästään. Toiseen suuntaan siellä pitäisi mennä. Mitä hän on tekevinään? Hän ajaa varikko suoraan väärään suuntaan. Hän on ajanut varikkoalueelle väärästä suunnasta. Mitä oikein on tekeillä? Ei sinne tuosta päästä ajeta. Hän ajaa varikolle väärästä suunnasta. Tuo on kyllä vaarallista. Tuosta oikaisusta seuraa rangaistus. Tuollaisesta oikaisuyrityksestä voi kyllä seurata rangaistus. Katsokaapa tuota. Hän oikaisee. Hän on juuri oikaissut. Katsokaa tuota, tästä voi seurata vaikka mitä, ellei hän siirrä autoaan alta pois. Hän on varmaan nukahtanut rattiin. Miksei hän siirry alta pois? Autossa ei näyttäisi olevan mitään vikaa, joten mitä hän tuossa istuu? Ei voi olla totta, hän näyttää peruuttavan radalla. Älytöntä, hän pakittaa. Hän kiertää rataa peruuttamalla. En ole ikinä nähnyt mitään tämän kaltaista. Hän ajaa kuin taliaivo. Eikä nyt kisoissa voi pakittaa. Hän on varmaan sammunut rattiin. Hän on kyllä varmaan kerännyt kaikki hiekat radalta tänään. Taisi kaivata hiekka rannalle. Roikkuu niskassa kuin huonosti istuva puku. Radan pinnassa enemmän pitoa kuin nurmikolla. Jos tällainen meno jatkuu, maaliin pääsee vain turvautua ja pelle. Joskus GB-ajat näyttävät aivan uskomattomilta, mutta joskus tuntuu, etteivät ne oikein osaisi ohjata edes lammaslaumaa, ja tänään on sellainen lammaslauma päivä. Intua löytyy, mutta ei pitoa tässä säässä. Siellä on hehkuvan kuuma tilanne, mutta nämä miehet osaavat hoidella sen. Eikös tämä moottori nyt ole liian nuori savuttelemaan. Hän lähti hakemaan uusia renkaita ja vähän menovettä moottorille. Moottori kuulostaa vaisulta. Tuohon hiekkaisteeseen osuminen kyllä vaatii erikoislahjakkuutta. Tuo moottori on kyllä mennyttä. Siitä voi tehdä sohvapöydän, muuhun se ei enää kelpaa. Häneltä on pallo täysin hukassa. Kuuluisat keltaiset laitetaan taas kohta heilumaan. Älä vain lukitse jarruja! Oh, hän lukitsi jarrut. Kylläpä hän käyttelee kaasua varovaisesti neulansilmamutkissa. Voisi melkein luulla, että kaasupolkimen alla on kananmuna. Joinakin päivinä hänellä on vaikeuksia saada auto ulos tallista, ja tämä on kyllä yksi niitä päiviä. Hän taistelee täydellä apinan raivolla. No niin, moottorin sylinterit ja männät alkavat jutustella keskenään. Hän on kerännyt enemmän hiekkaa kuin kunniha tänä vuonna. Jos voisin vaihtaa mikrofonin ohjauspyörän edes yhden ajon ajaksi, se olisi juuri tämä ajo. Moottori räjähti niin komeasti, että siitä saa joku taas tyylikkään sohvapöydän. Tämähän on täyttä amatöörien pelleilyä. Enää kaksi mutkaa ja kierros tulee täyteen. Ei huolta, on vielä paljon aikaa kolaroida. Olipa siinä dramaattinen Grand Prix-avaus, näyttää ihan amatöörien pelleilyltä. Tallissa käydään kiivasta väittelyä siitä, ansaitseeko hän olla Formula 1 ratissa. Taitakin olla aika lyhyt väittely. Hän nojii muut oikein perinpohjin tänään, eikä hän edes ponnistele sen pahemmin. Reunuskin on metrien päässä. Tuossa ohitusyrityksessä Into otti selätysvoiton pidosta. Hän ei ole oikein vedossa tänä viikonloppuna. Aivonsa taisivat lopettaa kauden viikkoa liian aikaisin. Hän kyllä yrittää parhansa, mutta kukaan ei ole viitsinyt mainita hänelle, ettei tuolla koneella pärjätä tällaisella radalla. Hän on tosi kovassa vedossa tänään. On mielenkiintoista seurata kuljettajia sopimusten uusimisajan lähestyessä. Jos hän jatkaa tätä rataa, hänen autonsa kaikki neljä rengasta osoittavat samaan suuntaan kisan päättyessä vain tuurilla. Tänään on kyllä sählätty hirveästi. Tuntuu, kun olisi katsonut sähköautorallia eikä F1-ajoja. Kuten sanottu, jos hänellä ei olisi huonoa tuuria, hänellä ei olisi tuuria ollenkaan. Tästä tuleekin nyt takaa ajo. Hän jätti toisen jälkeensä. Selvästikin hän taistelee etumatkasta. Välimatka lyhenee, nokka alkaa olla kiinni edellä menevän perässä. Sinistä lippua näytetään. Sininen lippu liehuu. Sinistä näkyvissä. Hänen on annettava tietä. Keltaisia lippuja näkyvissä. Lopultakin keltaiset liput otetaan esille. Onneksi he vihdoinkin huomasivat esteen. Mitä tapahtui? Näkyvissä on keltaisia lippuja. Nyt näytetään punaisia lippuja. Ajot seis, punainen lippu liehuu. Mitä tapahtui? Näytetään punaisia lippuja. Näytetään vihreä lippua. Tämä on hetki, jota kaikki odottivat. Kilpailu voi jatkua. Vihreät liput ilmassa. Vihreät liput ovat taatusti mieluisa näky kuljettajille. Kuljettajat alkavat olla yhtä kärsimättömiä kuin mekin. Hekin odottelevat saavansa jo nähdä vihreää väriä. Musta lippu ja minusta hän kyllä ansaitsikin sen. Se on siinä, kilpailu on ohi, hänet on diskattu. Hänet diskataan heti. Maalivivan voi ylittää suurimmalla vaihteella. Melko pitkä suora ensimmäisen ja toisen mutkan Jonesin ja Brabhamin välillä. Nopeutta 300 kilometriä tunnissa, auto vasemmassa reunassa, Valitaan jarrutuskohta ja käännytään. Ensimmäistä mutkaa ei ole helppo nähdä. Kannattaa käyttää vähän mutkaa hyväkseen, siitä tultaessa on yleensä hyvä pito. Uudelleen melkein 300 kilometriä tunnissa suurimmalla vaihteella, taas radan vasemmassa reunassa, valmistautuminen kolmanteen mutkaan. Kolmen ja puolen geen hidastus ja käännytään. Pelkällä kakkosvaihteella 80 kilometriä tunnissa. Sitten nelosmutka. Pikavaihto kolmoselle vain 140 kilometriä tunnissa. Tarkkana kaasun kanssa mutkassa ja nastalautaan siitä poistuttaessa. Viides mutka on pimeä kaare, 210 kilometriä tunnissa. Hankala käännös aivan kaarteen päässä voi yllättää. Whitefold katsomo ohitettu. Nopeutta voi olla jopa 280 kilometriä tunnissa. Tullaan kuudenteen mutkaan. Rata laskeutuu alaspäin, jarrut lukkiutuvat helposti, käännytään. Vain 105 kilometriä tunnissa ja 190 poistuttaessa Marinan kautta. Kahdeksas mutka, Lauda. Tiukka kurvi oikealle, mutta sen voi yleensä ajaa täydellä kaasulla 260 km tunnissa. Seuraavina mutkat 9 ja 10, Clark Shikaani. Auto on pidettävä vasemmassa reunassa. Avoimempi rataosuus, mutkan kärki näkyy. Jarruttaa kannattaa niin myöhään kuin uskaltaa. Kääntö hieman reunuksen kautta ja rata näkyy edessä. Vauhtiin pääsee nopeasti. Tässä voi ajaa 180 kilometriä tunnissa. Pitkä kaare johtaa kohti vaitea, jonka muodostuvat mutkat 11 ja 12. Siihen saavutaan nopeudella 290 kilometriä tunnissa. Vaihdetta hieman pienemmäksi ja moottori ulvoen läpi. Hieman reunuksen päältä. Toinen kurvi 12 mutka on paljon tiukempi. 200 kilometriä tunnissa Reunusta on varottava poistuttaessa. Täysi vauhti taas, 290 km tunnissa, suurin vaihde. 13 mutka, askaari. Jarruja ei kannata säästellä. Ja 90 mutka oikealle, täytyy olla tarkkana. Lyhyt suoraan 14 mutkaan nimeltään Stewart. Enintään 220 km tunnissa. Pidetään elosvaihde. Nopeus saa pudota kartessa noin 160 kilometrin ja sitten painetaan taas kaasua. 15 mutka, Kierroksen loppu lähestyy. Radan hitain mutka, vain 70 km tunnissa ykkös- tai kakkosvaihteella. Renkaat sutimaan poistuttaessa. Viimeinen eli 16 mutka, hankala mutka oikealle. Noin 150 km tunnissa, varmaan kolmosvaihteella. Mutkan nimi on Prost. Tästä täytyy ampaista nopeasti ulos, jos haluaa hyvän kierrosajan. Maaliviiva. Varikkotaulun tiedot on tarkistettava, mutta samalla on seurattava ensimmäistä mutkaa, eli pohjoismutkaa. Kääntö. Suurimmalla vaihteella 290 kilometriä tunnissa. Vaihde pienemmälle ja tiukasti kurvin sisäreunaa myöten. Ulos mutkasta 180 kilometriä tunnissa. Töyssyistä, mutta tässä voi painaa kaasun pohjaan ja suunnata metsäosuudelle. Tässä huippunopeus on noin 340 kilometriä tunnissa. Jim Clark-sikaani. Jarrut joutuvat koville. Tässä voi jarruttaa paljon myöhemmin kuin luulisi. 3,3 G-jarrutus. Pelkällä kakkosvaihteella noin 95 kilometriä tunnissa. Töyssyinen ulostulo. Kestää hetken ennen kuin pääsee taas täyteen vauhtiin. Taas yksi pitkä suora, jonka jälkeen tullaan itämutkaan. Tässä voi ajaa taas yli 320 kilometriä tunnissa. Jarrutus. Auto pidettävä mahdollisimman suorassa linjassa. Töyssyistä menoa. Vain 90 kilometriä tunnissa, luultavasti kakkosvaihteella. Auto hyppii reunuksella. Nyt voi painaa kaasun pohjaan ja ajaa itämutkan läpi. Mutkasta poistuttaessa kannattaa varoa ruohikkoa. Toinen pitkä suora. Tästä näkyy Ayrton Senna-mutka. Taas reilusti 300 kilometriä tunnissa. Jarrutus ja taas suora linja. Kääntäminen kannattaa aloittaa hyvissä ajoin. Tienpinnan pitokaarteen sisäreunassa on hyvä, mutta reunus voi saada auton hyppimään. Kärsivällisyyttä. Lisää kaasua, mutkasta pois siististi, suoran osuuden nopeudella. Suunta on nyt kohti stadion osuutta. Taas yli 300 kilometriä tunnissa, kun lähestytään stadion osuutta. Agip mutka. Jarrutus 185 km tunnissa luultavasti nelosvaihteella. Kaasua voi lisätä jo ajoissa, mutkasta poistuttaessa oikaisureunuksen poikki, lyhyt suora ennen saksia, saks hiusneolamutka jossa on reilusti kaltevuutta. Yleensä erittäin hyvä pito, ei saa ajaa liian sisäreunassa. Vain 90 km tunnissa kakkosvaihteella. Kaasua aikaisin, mutta ei liikaa. Ulos sikaanista 220 km tunnissa rata kääntyy äkisti. Etelämutkaan 145 km tunnissa. Kärsivällisyyttä auton perä voi lähteä luisuun. Tässä kaarre menee helposti leveäksi. Viimeinen mutka ennen pääsuoraa. Noin 135 kilometriä tunnissa. Hyvä kaltevuus, mutta ei niin hyvä pito kuin voisi odottaa. Mutkasta kannattaa ottaa raju lähtö ja sitten vain seuraavalle kierrokselle. Maalivivan ylitse. Pääsuoraan lyhyt ja heti voi huomata kuinka se kaartuu kohti ensimmäistä mutkaa. Ensimmäiseen mutkaan. Jarrutus on vaikeaa, rata kulkee yhä alamäkeen. Se on töyssyinen ja liukas. Pysyttävä sisäreunassa, jos mahdollista. 130 kilometriä tunnissa ensimmäisen mutkan keskiosan kautta kaltemus auttaa hieman. Lisää nopeutta lyhyellä suoralla, joka vie kakkosmutkaan. Hieman jarrutusta alamäessä kakkosmutkaa lähestyttäessä. Noin 220 km tunnissa mutkan saavuttaessa jarrutus 95 km tunnissa. Kaasua säästellen perä ei pidä tässä mutkassa hyvin. Lyhyt suora ja kolmosmutka. Nyt ei kannata arastella. Nelosvaihde ja 180 kilometriä tunnissa. Jalkaa ei pidä nostaa liikaa kaasulta, mutta ulostulon vasenta reunusta on varottava. Ylämäkeen kohti nelosmutkaa. 275 kilometriä tunnissa. Pimeä kaarre. Ajetaan tasaisesti ja tarkasti mutkaan saavuttaessa. Kun auto pysyy oikeassa reunassa, Mutkasta pääsee helposti ulos. Ampaisu viidenteen mutkaan, nopeudella 225 km tunnissa. Varovainen jarrutus 130 km tunnissa kolmosvaihteella. Kestää melko pitkän tovin ennen kuin kaasua saa taas käytellä. Tämä mutka on erittäin pitkä. Pidä varasi. Tämä on helppo osuus. Takasuora, jota voi ajaa nopeudella 225 km tunnissa. Varoittava pientä edessäpäin olevaa shikaania. Jarrutus myöhään. 3G. -tä. Pujottelumutkan läpi. 90 kilometriä tunnissa. Reippaasti kaasua. Kahdeksas mutka. Tässä kannattaa olla erittäin tarkkana, sillä yhdeksäs mutka on vuorossa melkein heti tämän jälkeen. Yhdeksännen mutkan voi ajaa nopeudella 135 kilometriä tunnissa. Mutkasta poistuttaessa voi pyörähtää, sillä mutka on liukas. Kaikki on ok. Kohti kymmenettä mutkaa. Jos renkaat ja varusteet ovat kunnossa. Kymmenennen mutka voi ajaa täydellä kaasulla. Yhdestoista mutka radan nopein, 240 km tunnissa. Jarrutus 185 km tunnissa, radan vasenta reunaa varottava. Jatkossa on oltava tarkkana, sillä rata jatkuu taas alamäkeen. 12 mutka, 240 km tunnissa ennen mutkaa. Rata kaartuu poispäin. Pujottelu sikaanin läpi ja poistuminen vasemman reunuksen kautta. Mahtava fiilis. 13. mutkaan. Erinomainen ohituspaikka, jos jarruttaa myöhemmin kuin muut. Jarrutuskohdan ohi ajautuu kuitenkin helposti ja mutka menee leveäksi. Ulos 13. mutkasta nopeudella 90 km tunnissa. Lyhyen, töyssyisen suoran jälkeen varikkosuoran alun ohitse 14. mutkaan. 14. mutka. Sisään nopeudella 195 km tunnissa. Jarrutus 120 km tunnissa. On taas odotettava kauan ennen kuin voi kaasuttaa. Varmistettava silti samalla, että suunta on vielä oikea ja pääsuora näkyvissä. Siinä maaliviiva. viiva. Pääsuora erittäin lyhyt. Suunta kohtilla sorsia noin 275 km tunnissa ja jarrutus sitten 65 km tunnissa. Tämä on hitain mutka, ei tarvitse hermoilla. Kääntö aikaisin. Suunta ympäröivän seinän mukaan. Lisää tehoa mahdollisimman pian. Radan koko leveys kannattaa hyödyntää. Moottori ulvoin alamäkeen nopeudella 290 km tunnissa. Valmiina. Tässä kohtaa ei pidä pingottaa. ruus on edessä. Ei kannata keventää kaasujalkaa. Läpi nopeutta laskematta, jos auto on kunnossa. Ja sen jälkeen radiljooniin. Yhä nopeudella 275 km tunnissa. Mikä fiilis? Pitkä nouseva suora vie Les koomsiin nopeudella 320 km tunnissa. Pito on hyvä. Oikealle, vasemmalle ja oikealle Malmedin läpi keskinopeudella 215 km tunnissa. Hauskaa! Mäkeä alas kohti Rivagea. Tässä on vaikea jarruttaa. Jarrut lukkiutuvat helposti, jolloin ajaudutaan varikon sisääntulon ohi. Vain 95 km tunnissa. Rivaasen loppu. Varovasti kaasua ei pidä painaa liian aikaisin. Hyvä 90 kulma vasemmalle edessä. Kannattaa ajaa mahdollisimman tasaisesti ja nopeasti. Alamäkeen 260 km tunnissa. Buhon. Kaksiosainen mutka vasemmalle. Pitkä, pitkä mutka. Renkaat saattavat kärsiä, mutta niska kärsii varmasti. Lyhyt suora vie Fagnesiin. Enintään 275 km tunnissa. Jarrutus 3,5 g. Keskimmäinen polin lujasti pohjaan. Kääntö. Mutkan kärjen läpi noin 150 km tunnissa. Oikealle ja vasemmalle. Hyvä pito. Tarvittaessa reunuksen kautta. Lyhyt suora. Lähestytään vanhaa rataa ja stavelottia. Ensin pieni käännös oikealle noin 130 km tunnissa. Yritettävä ajaa tasaisesti, ei liian aggressiivisesti. Sitten stavelot. Mahtava mutka. Noin 255 kilometriä tunnissa heti alussa ja hyvä pito. Vauhdilla mutkan läpi. Edessä on pitkä suora, joka vie kohti kierroksen loppua. Sanoinko suora? Voihan siinä ajaa lujaa, mutta rata kaartuu vasemmalle. Plan Simo, 305 kilometriä tunnissa, ei ole tarvetta nostaa kaasua, jos kaikki toimii hyvin. Mahtava tunne pussipysäkkiä kohti ajettaessa. 315 kilometriä tunnissa. Kierroksen hitain kohta. Hidastus kakkosvaihteelle ja noin 70 kilometriin tunnissa bussipysäkille saavuttaessa. Käännös vasemmalle tuntuu kuin siirtyisi pois radalta ja palaisi taas radalle. Kannattaa ajaa ulos mutkasta täysillä, reunusten yli ja kohti uutta kierrosta. Matka kohti retti Filosikane alkaa erittäin pitkällä pääsuoralla. 350 kilometriä tunnissa suurimmalla vaihteella. Jarrutus noin 90 kilometriin tunnissa kakkosvaihteella. Ei pidä kiihdyttää liikaa tai auton perä luisuu ja osuu reunuksiin. 135 km tunnissa. Hyvä vauhti tässä auttaa selviytymään helposti Kurva Grandesta. Kurva Grande, 305 km tunnissa, mutta Formula 1-autolla voi ajaa helposti näin lujaa. 320 km tunnissa taas, kun ajat kohti Variante della Rogiaa. Mutkan näkee helposti, ei paljon kaltevuutta edessä. Jarrutus rohkeasti myöhään ja lisää kaasua mahdollisimman pian. Kaksi mahtavaa mutkaa edessä. Lesmo-mutkat. Ensimmäiseen voi ajaa nopeudella 255 km tunnissa, vaihde kolmoselle ja hidastus noin 150 km tunnissa. Hyvä kaltevuus. Pysytään sisäreunalla, pito on parempi. Ampaisten kohti Lesmo 2. 250 km tunnissa, jarrutus. Kolmosvaihde, noin 150 km tunnissa. Kannattaa ajaa tasaisesti, ei liian aggressiivisesti. Lisää kaasua ajoissa mutkasta poistuttaessa. Vanhan radan alue on nyt loppu. Nopeus on yli 320 km tunnissa, ja edessä näkyy varianttea skaari. Jarrutus myöhään. 160 km tuntinopeus pidettävä mittarissa ensimmäisen osan ajan, jos mahdollista. Vasenta reunusta pitkin mutkaan. Tasaista ajoa ulos mutkasta käymättä reunuksen päällä. Lisää vauhtia. Jos koko mutka ajetaan täysillä, vauhti on hyvä kohti kurva paraboolika ajettaessa. Nyt on edessä paraboolika. Taas suurin vaihde ja yli 320 km tunnissa. Mutkan alku on jyrkempi kuin sen loppu. Alkuosassa on siksi hidastettava 160 km tunnissa ja sitten lisättävä nopeutta tasaisesti 280 km tunnissa mutkasta poistuttaessa. Ja pitkä pääsuora näkyy taas suoraan edessä. Melko lyhyt pääsuora, joka vie alamäkeen Castrol S-mutkaa kohti. Mutkaan sisään 300 km tunnissa, kova jarrutus 130 km tunnissa. Näyttää helpolta, mutta tässä täytyy osata ajaa tarkasti. Kolmos vaihde, 170 km tunnissa ulos mutkasta. Hyvä pito. Lyhyt suora, huippunopeus 275 km tunnissa. Nopea käännös vasemmalle. 180 km tunnissa Ford mutkaan. Jarrutus ajoissa. Jarrupolinta ei kannata käyttää liikaa, eikä nopeutta kannata laskea liian alas. Noin 105 kilometriin tunnissa. Vyöry alamäkeen kohti Dunlop hiusneulamutkaa. Erittäin hyvä pito. Raju jarrutus kääntöaikaisin. Auto pidettävä mutkan sisäreunassa. Rajusti kaasua mahdollisimman pian vastassa on ylämäki. Nopea sikaani vasemmalta oikealle 250 km tunnissa. Yleensä hyvä pito, mutta on varottava, ettei mutka mene leveäksi ja käy huonosti. Lisää nopeutta noin 280 km tunnissa sitten jarrutus RTL mutkaa varten vain 150 km tunnissa. Hyvä pito, radan kaltevuus auttaa tässä. Ajetaan radan yläreunassa hyödyntäen radan koko leveyttä. Sitten nopea siirto vasempaan reunaan varikkomutkaa varten. 170 km tunnissa. Sopiva jarrutus, ei liian lujaa. Tasaisesti kaasua. Kannattaa säilyttää mahdollisimman suuri nopeus. Alamäkeä pitkin kohti ITT-mutkaa. Helppo ajaa lujaa. Formula 1 kaasupohjaan. Taas ylös kohti VDO-sikaania. Paljon jyrkempi sisääntulo, noin 290 km tunnissa, nopeus jarruttamalla ja kakkosvaihdetta käyttämällä 95 km tunnissa. Pujottelu VDO-sikaanin läpi, mutta lisää tehoa jo varhaisessa vaiheessa, sillä mutkasta poistuttaessa tilaa on paljon. Coca-Cola-mutkaan 220 km tunnissa, jarrutus 110 km tunnissa. Hankala mutka. Tuntuu siltä, että on odotettava kauan ennen kuin tehoa voi lisätä, mutta mutkasta poistuttaessa pito on hyvä. Rohkeasti reunuksen päältä, kohti pääsuoraa ja seuraavaa kierrosta. Pääsuora ohitse ja maaliviivan yli. Rata alkaa mennä alamäkeen, nopeus nousee helposti 305 kilometriin tunnissa ensimmäiseen mutkaan tultaessa. Mutkan alkua voi käyttää hidastusalueena ja nopeutta vähennetään ensin 225 km tunnissa ja sitten 150 km tunnissa, mahdollisesti kolmosvaihteella. Paljon kaltevuutta. Ensimmäisessä mutkassa tehoa voidaan lisätä aikaisin ja ampaista kohti S-mutkaa. s mutkaan -mutka hurja. Nopeutta täytyy lisätä koko ajan. Vasemmalle, oikealle, vasemmalle. Mahtavaa! Enimmäkseen nopeudella 210 km tunnissa, mutta tarkasti. Reunuksia ei tarvitse pelätä, mutta ei myöskään pidä ajaa liian leveästi tai seuraava mutka saattaa mennä suoraksi. Pimeän kaarteen jälkeen on S-mutkan viimeinen osa. Tuntuu hankalalta ajaa nopeudella 160 km tunnissa mäen juurella. Auto tuntuu juuttuvan paikoilleen ja tuntuu niin raskaalta, ettei jaksa kivetä Dunlop-mutkan läpi. Dunlop. 215 km tunnissa ylämäkeen pimeä kaarre. Loputon käännös vasemmalle. Sitten tullaan Degneriin. 280 km tunnissa sisään tultaessa jarrutus 185. Pimeä mutka. Varovainen jarrutus ei pidä kiihdyttää liian nopeasti mutkasta poistuttaessa. Degner 2. Sisään 220 km tunnissa vain 120 poistuttaessa. 90 asteen käännös oikeaan, rata epätasainen, ajettava vasemman reunuksen päältä. Pysyttävä vasemmalla sillan alla, matka on kohti hiusneolamutkaa. Pimeän oikean mutkan jälkeen mutka. 255 kilometriä tunnissa sisään, vauhti pudotetaan 65. Ensimmäinen tai toinen vaihde. Pysytään sisäkaarteessa. Kiihdytys aikaisin mutkasta ulostultaessa. Pitkä, loivasti oikealle kaartuva mutka vie kurviin nopeudella 290 km tunnissa. Jarrupolinta hipaistaan, vaihda kolmoselle, nopeus lasketaan noin 160, auton annetaan ajautua loivasti oikealle. Auto tuodaan ajoissa sisäkaarteeseen Spoonin toista osaa varten. Nopeus on 200 km tunnissa ja laskee noin 145 Rauhallinen kiihdytys. Nopeutta lisätään ajoissa ja pehmeästi takasuoraa varten. Seuraavaksi 130 R, 315 km tunnissa. Nopeutta ei pidä vähentää liikaa, se kannattaa pitää 260 mutkan kärjen läpi. Mutka näyttää aivan seinien ja renkaiden ympäröimältä umpikujalta. Mutkasta selviäminen tuntuu upealta, jos kaikki menee nappiin. Lyhyt suora, 280 km tunnissa, johtaa Casio Triangleen. Jarrutus mahdollisimman myöhään. Radassa on hyvin pitoa. Vauhtia lasketaan 65 kilometriin tunnissa. Ajo vähän molempien reunojen päältä. Kiihdytys mahdollisimman aikaisin. Renkaat saattavat sutia. Nopea poistuminen kasiosta tuo auton maaliviivalle, josta alkaa tämän upean radan uusi kierros. Pitkä varikkosuora tuo auton ylämäkeen kohti Castrol-kurvia noin 290 km tunnissa. Hiljennys noin 75 vaihde kakkoselle. Pysytään sisäkaarteessa, ajon reunuksen päältä, hallitusti. Toinen pitkä suora ylämäkeen kohti maaseutua ja remus mutkaa. Toinen hidas mutka tämän suoran päässä. Kakkosvaihde, nopeus vain 65 km tunnissa. Pimeä oikealle kartuva mutka. Mäenharja aivan mutkan kärjessä. Seuraavaksi vähän lyhyempi suora, joka vie kohti Gosser mutkaa 290 kilometriä tunnissa jarrutus alamäessä. Tämä mutka on ajettava aina varovasti. Vaihde kakkoselle, nopeus pidettävä vähän yli 80. Kääntö ajoissa, ajo sisäkarteen puolella, reilusti kaasua. Pitkä loivasti oikealle kaartuva mutka johtaa Niki Lauda kurviin. Nopeus 260 sisään tullessa, Vähän alle 160 mutkan läpi. Ajo tasaisesti ja tarkasti. Samanlainen mutka nimeltään Power Horse. 225 sisään tultaessa, 180 keskellä mutkaa. Tiukka kaare oikeaan ulos tultaessa, ulostulonopeus 215 km tunnissa. Ajo jälleen tasaisesti ja keskittyneesti. Lyhyt suora vie Johen Rintkurviin. Sisääntulonopeus 290 km tunnissa. Mutka on hankala. Alamäkeä, ulospäin viettävä, epätasainen. Tämä mutka menee helposti leveäksi. Jos tuo mutka tuli selvitettyä, seuraavana vuorossa viimeinen mutka, eli A1-kurvi. Kurvissa on hankala pikkukäännös. 235 sisään tultaessa, mutta vain 150 mutkan läpi. Kiihdytys aikaisin, kuten muissakin mutkissa. Edessä on jälleen varikko suora. Lähtösuoran päässä tuntuu siltä, kuin auto sukeltaisi tunneliin. Varikkomuuri on vasemmalla ja betoniseinä oikealla, eikä ensimmäistä mutkaa edes näy. Näkyvissä on vain katsomo. Kurva ykkönen. Laskeudutaan alamäkeä, nopeus vain 95 km tunnissa ja heti oikealla on Senna S, ainoastaan 135 km tunnissa. Pitkän pitkä kolmas käännös. Kurva do sol. 220 km tunnissa mutkan läpi. Luja kiihdytys takasuoralla. Neljäs mutka. Decido do de lago. 300 mutkaan rata laskeutuu alaspäin, mutkassa nopeus vain 130 km tunnissa. Mutka ei ole niin nopea kuin miltä näyttää. Mutkaan viisi on ehdottomasti ajettava kaasupohjassa, erityisesti kuivan kelin renkailla. Nopeus mutkassa 235 km tunnissa. Matka jatkuu kohti Ferraduraa. Seuraavaksi yksi vaikeimmista mutkista, Ferra Mutkaan ajetaan 280 km tunnissa, jarrupolinta hipaistaan, vaihde pari pykälää pienemmälle ja sitten pimeän mäenharjan yli. Kiihdytys ajoissa, mutta takalaitaa on varottava. Kahdeksas mutka, Laranja. Sisään tullessa noin 225, luja jarrutus, vauhti laskee 70. Kannattaa ilmeisesti vaihtaa ykköselle. Radan kallistus auttaa mutkasta poistuttaessa, mutta edessä on heti seuraava mutka. Pinie Rinjo, mutka yhdeksän. Pinie Rinjo, vauhti hidastetaan taas vain 90 kilometrin tunnissa. Ei pidä kiihdyttää liian pian. Nopeus kannattaa pitää alhaisena. Ja syöksyen ulos mutkasta. Seuraavaksi mennään ylämäkeen. Kohti mutkaa 10. Pico di Pato. Luja jarrutus suoraa linjaa ajaen ennen mutkaan kääntämistä. Mutkassa on pitoa sisäpuolella. Auton nopeutta lisätään ulos tultaessa. Nopeus mutkan kärjessä vain 70. Nyt on oltava varovainen. Suunta alamäkeen kohti mutkaa 11 nimeltään Merkuljo. Nopeus vain 190 km tunnissa, mutta rata laskeutuu alaspäin ja on töyssyinen. Jarrutus suorassa linjassa ajaen ylämäkeen kohti hunka oota. Kannattaa ajaa tasaisesti ja mahdollisimman kovaa. Tällä kierroksella ei enää lisätä kaasua. Pari hankalaa vasenta mutkaa Subido do Box. Jalkaa ei pidä nostaa kaasupolkimelta erityisesti silloin, kun rata on kuiva. Kierros on melkein lopussa. Maalivivan yli ja sillan ali. Ajo kohti tamburelloa 290 km tunnissa. Luja jarrutus ja vaihde kolmoselle. Ajo läpi tamburello sikaanista vain 105, mutta kaasupohjaa mutkasta poistuttaessa. Seuraavaksi edessä on Villeneuve sikaani. Nopeus sisään tultaessa 275. Raju jarrutus vaihde kolmoselle. Nopeus vain 135 kilometriä tunnissa. Töyssyinen rata. Vasenta reunusta kannattaa varoa. Jos mutka sujuu kunnialla, edessä on Toosa. Toosassa sisään tultaessa 230 kilometriä tunnissa. Todella luja jarrutus. 2-3 g Mutkaan ajetaan loivasti mutkan kärkiä leikaten. Auto saa ajautua ulos mutkasta, suuntana on ylämäki kaasupohjaan. Pimeän mäenharjan yli 275 kilometriä tunnissa kohti piratellaa. Mutkassa on kaltevuutta. Radassa paljon pitoa tässä kohdassa. Mutkassa ajetaan elosvaihteella noin 160 kilometriä tunnissa. Alamäkeen kohti akvaminen raalea 265 kilometriä tunnissa. Mutka on kaksiosainen. Jarrupolinta hipaistaan ensimmäisen vaiheen läpi. Raju jarrutus. Auto käännetään kohti mäkeä joka otetaan syvältä. Kaasupohjaan radassa on paljon pitoa. Lyhyt nouseva suora kohti variantte alttaa, 265 kilometriä tunnissa sisään tultaessa. Reunoja on vaikea nähdä. Pujottelu mutkan läpi. Kunnolla kaasua. Mutkasta ulos tultaessa on paljon tilaa. Kaasun voi painaa pohjaan. Jälleen alamäkeen kohti kahta rivatsaa. Mutkaan tultaessa 300 kilometriä tunnissa, mutta kannattaa jarruttaa aikaisemmin kuin yleensä mutkaan tultaessa. Ei kömpelöitä liikkeitä, ajon on oltava tasaista ja varovaista. Lisää nopeutta mahdollisimman pian. Toinen rivatsa on heti edessä. Nopeus vain 120 kilometriä tunnissa, auto aikaisin sisäkaarteeseen. Ajo vasemman reunuksen päältä, kaasupohjaan poistuttaessa. Täysillä ajettava pikkumutka tuo auton variantte bassaan, kierroksen viimeiseen mutkaan. Kieli keskellä suuta. 275 kilometriä tunnissa. Rajujarrutus 3-4 g. -tä. Kääntö sisäkaaretta kohti ajoreunan päältä. Tasaisesti kaasua. Nopeutta ei pidä nostaa liian aikaisin, muuten renkaat sutivat reunuksen päällä. Uusi kierros alkaa. Monakon lähtösuora on kaikkea muuta kuin suora. Rata kääntyy oikeaan ja suuntana saantevot nopeudella 275 km tunnissa kannattaa ajaa reunavallien välistä. Jarrutus mahdollisimman myöhään, mutta ei liian rajusti. Mutkan läpi voi ajaa nopeudella 145 km tunnissa. Vasenta reunavallia kannattaa varoa. Ylämäkeen kohti Böri Seuraavaksi edessä on Massenet. Pimeän mäenharjan yli Masseneettiin. Nopeus noin 260. Hotel de Paris on vasemmalla puolella. Ajo vasemman reunavallin vierestä, mutta sen ulkonemia varoen. Nopeutta hidastetaan toisen kerran tällä radalla kasinon mutkaan tultaessa. Nopeus vain 110 kilometriä tunnissa mutkan kärjessä. Auto nousee mäen päälle ja laskeutuu alamäkeen, peräirtoa radasta, jos kaasua annetaan liikaa. Syöksy kohti Miraböötä. Miraböö! Jarrutus alamäessä. Nopeus noin 240 km tunnissa. Rata on töyssyinen. Tässä ajetaan sisäkaarteen jalkakäytävällä. 120 km tunnissa. Hyvä pito ulostultaessa. Kunnon kiihdytys ja auto kiitää kohti Löövs neulan silmää. Syöksy ulos mirapööstä kohti Grand Hotel neulan silmää. Kunnon kiihdytys ja auto kiitää kohti Lööfs neulan silmää. Syöksy ulos Mirapöstä kohti Grand Hotel neulan silmää. Yksi maailman hitaimmista mutkista. Pyörät kääntyvät juuri ja juuri tarpeeksi. Nopeus vain 65 km tunnissa. Edessä on portier. Jalkakäytävän yli 120 km tunnissa. Oikea reunavalli on varottava. Mutkassa autoa on helppo kolhaista reunavalliin. Matka jatkuu kohti tunnelia. Tunnelin jälkeen kestää hetken ennen kuin silmät tottuvat kirkkaaseen valoon, mutta jalkaa ei kannata nostaa kaasupolkimelta. Tunneli tekee melkoisen mutkan. Nopeus 260-290 km tunnissa tunnelin läpi. Jarrutus uuteen sikaaniin ajettaessa. Rata on töyssyinen. Perä heittelehtii pitkin rataa. Auto ei tunnu millään ehtivän pysähtyä ajoissa. Reunavalli näkyy, kääntö mutkaa kohti. Ajo reunojen päältä. Kunnolla kaasua. Nopeus mutkassa alimmillaan 90, mutta vauhti kiihtyy ulostultaessa kuin raketissa. Kohti tabakkia. Reunavallit edessä. Nopeus 255 km tunnissa. Vasemman puolesta reunavallia on varottava. Vaihde pari pykälää pienemmälle. Tunne on upea, jos mutkaajataan oikein. Seuraavaksi uimaallasjakso. Nopeus noin 210 km tunnissa. Nelosvaihteella. Reunuksia on varottava. Nyt ne ovat näkyvissä. Vasemmalle, oikealle. Vauhtia! Lyhyt suora kohti uimaallasjakson ulostuloa. Mutka on tiukempi tässä. Nopeus vain 80 km tunnissa. Auto sujahtaa molempien reunavallien välistä. Kiihdytys lujaa raskassia kohti. Kiihdytys 180 kilometrin tunnissa. Edessä on raskas ravintola. Varovainen jarrutus. Kääntö vasemmalle kaartuvaan mutkaan. Vaihde pienemmälle. Tähän mutkaan ei pidä ajaa liian nopeasti. Se ei avaudu oikeaan ollenkaan. Neulan silmään 65 kilometriä tunnissa. Ulos on vaikea löytää tarpeeksi pitoa. Renkaat sutivat. Suunta kohti Antoni Notsesia. Viimeinen mutka. Nopeus vain 105 km tunnissa. Autoa on oikaistava, sillä se luisuu. Alamäki. Vasenta reunavallia on varottava. Uusi kierros alkaa. Todella pitkä lähtösuora vie auton ylös ja alas loivia mäkiä ja lopuksi kohti elf shikaania. Paljon pitoa. Jarrutus hyvin myöhään. Mutkaan ajetaan 305 kilometriä tunnissa isoimmalla vaihteella. Vaihde kolmoselle. Ajo vähän reunuksen päältä sisäkaarteessa. Reunuksen päältä myös vasemmalla puolella auto saa ajautua ulkokaarteeseen. Kova kiihdytys ylämäessä. Ajo noin 195 Renault-mutkan läpi. Se on erittäin pitkä oikealle kaartuva mutka. Kääntö täydet 180 astetta. Koko ajan yritetään kiihdyttää. Varottavaa ulos radalta ajamista. Mutkan jälkeen nopeuden pitäisi olla noin 275 km tunnissa tultaessa nelosmutkaan, eli Repsoliin. Mahdollisimman raju jarrutus. Mutkan hitain osuus on sisään tultaessa nopeus 120, jonka jälkeen kaasua voi heti lisätä. Mutkan loppu on pitkä, oikealle kartuva osuus ennen ulostuloa. Nopea alamäki, nopeus 240 km tunnissa, kova jarrutus ennen vitosmutkaa, eli seattia. Hidas mutka, kärsivällisyyttä. Jos kiihdytetään liian aikaisin, auto ajautuu ulos radalta. Täydellä kaasulla ajettava kaarettu auto vurttiin, vasemmalle kaartuvaan ylämäkimutkaan. mutkaan. Nopeus 130 km tunnissa. Tämä mutka on ajettava tarkasti ja täysin keskittyneesti. Ylämäkeä kohti pimeää kampsamutkaa. Sisään tultaessa 240 km tunnissa, 195 mutkan läpi. Missä mutka taittuu, Varovaisesti ulos tultaessa. Lyhyt suora tuo auton lakaiksaan. Nopeus 300 kilometriä tunnissa sisään tultaessa. Jarrutus mahdollisimman kovaa. Kannattaa pysyä sisäkaarteessa. Pito on kokonaan sisäkaarteen puolella ja kiihtyvyys on aivan uskomaton. Bank Sabadelliin ei pidä ajaa liian kovaa. Sisään tultaessa 210, noin 130 mutkan läpi. Kolmos vaihde. Mutkassa on omituisia töyssyjä. Kaasun kanssa pitää olla varovainen, mutta hanat kannattaa avata mahdollisimman pian. Nyt kannattaa purra hampaat yhteen. Radan lopussa on kaksi erittäin nopeaa mutkaa. Ensimmäisen voi ajaa nopeudella 210 km tunnissa, toisen 260 km tunnissa. Ulostuloa ei näe. Mutka tuntuu irrottavan pään niskasta. Fantastinen mutka, jonka jälkeen edessä on taas varikko suora. Lähtösuora tekee pienen mutkan ennen Senna neulan silmää. Nopeus 290 km tunnissa jarrutus ja nopea kääntö vasempaan, uusi luja jarrutus. Sisään tultaessa vain 95 km tunnissa, neulan silmässä 65. Auto saa ajautua ulkokarteeseen, lujaa kiihdytys ulos tultaessa. Nopeuden voi nostaa 240 ennen kolmatta mutkaa. Mutkat kolme ja neljä, hankala oikealle ja vasemmalle kääntyvä shikaani. Nopeus 120 km tunnissa, mutta on muistettava, että rata kallistuu ulospäin. Oikea reunavallia kannattaa varoa. Mutka viisi. Tätä oikean kartuvaa kurvia ei voi ajaa täydellä kaasulla, paitsi jos auto on aivan täydellisessä kunnossa. Sikaanit 6 ja 7, Pont de la Concorde. Jälleen kerran voi jarruttaa hyvin myöhään. Sisääntuloa kannattaa varoa. Ajo reilusti reunuksen päältä. Rata aukeaa ulostultaessa, joten vauhtia voi lisätä aikaisin. Kiihdytys 290 kilometriin tunnissa, sillan ali. Edessä on toinen oikealle ja vasemmalle kääntyvä sikaani, joka on hyvin samanlainen kuin edellinen. Tiukka sisääntulo, vain 95 km tunnissa, mutta mutka aukeaa ulos jolloin kaasun voi painaa pohjaan. Jälleen suora, joka vie 300 km tunnissa kohti kasino neulan silmää. Erittäin kova jarrutus, vaihde ykköselle, nopeus 65 km tunnissa. Kärsivällisyyttä. Hetkinen vielä. Renkaat sutivat, jos kaasu annetaan liian aikaisin. Matka jatkuu. Pitkä takasuora nostaa nopeuden 305 kilometrin tunnissa ennen kunnon pysähdystä eli varikko sikaania. Varikko suoraan edessä, mutta rata on ajettava oikeaan ja vasempaan. Ulos tultaessa on paljon pitoa, ajo läheltä reunavallia. Uusi kierros alkaa. Silvestoonissa tullaan lähtösuoralle todella lujaa. Maaliivivan jälkeen lähestytään kops mutkaa 290 km tunnissa, mutta mutkaa ei näe reunavallin takaa. Vaihde yksi pykälä pienemmälle, mutkasta 235 km tunnissa. Ulostulossa on varottava, ettei aja ulos radalta. Vasemmalle kaartuvan Maggots-mutkan läpi 290 km tunnissa. Keskittyminen oikealle kaartuvaan mutkaan. Nopeus 265 km tunnissa. Vaihde on ehkä vaihdettava pienemmäksi. Valmistautuminen vasemmalle vievään käännökseen. Siinä se on. 200 kilometriä tunnissa vasemmalle kaartavaan pegetsiin, jota seuraa hieman hitaampi oikealle kaartuva mutka. Tämä on tärkeä mutka. Se vaatii mahdollisimman suuren nopeuden, sillä edessäsi on Hanger Straight. Nopeus 305 kilometriä tunnissa stouvia lähestyttäessä. Kannattaa pysyä vasemmalla puolella. Mutka kaartuu oikeaan ja taittuu hyvin myöhään. Ajo loivasti mutkaan, nopeus pidetään noin 160. Mäenharjan yli Weiliin 275 km tunnissa. Jarrutus myöhään, mutta jarrujen lukkiutumista on varottava. Muuten auto ajautuu kääntymispisteen ohi, johon on tultava vain 90 km tunnissa. Club on heti vastassa. Varovasti mutkan alussa, Rata avautuu kohta kauniisti, joten hanat voi avata ja kiihdyttää täysillä. Seuraavaksi ylämäkeen kohti Äbiitä. Nopeus 280 km tunnissa ennen epätoivosta viime hetken jarrutusta. Nopeus mutkassa vain 105 km tunnissa. Kannattaa pysyä vasemmalla. Oikealle vievä mutka aukeaa. Kiihdytys täysillä. Mäen yli kohti bridgeä. Mahtava mutka. Siinä se on. Ei kannata nostaa jalkaa kaasulta liikaa. Nopeus 240 km tunnissa, mutta Priori on heti edessäsi. Priori on petollinen mutka. On muistettava jarruttaa vähemmän ja ajaa lujempaa kuin miltä tuntuu. Nopeus 160 km tunnissa mutkan läpi ja Brooklands on heti edessä. 90 km tunnissa mutkaan ei pidä syöksyä liian nopeasti. Ajo sisäkaarteessa nopeutta lisätään tasaisesti. Ajetaan radan keskellä Luffieldiin tultaessa. Sisäkaaretta seuraten Luffieldin läpi, nopeus vain 115 km tunnissa. Ei kannata kihdyttää liian aikaisin, mutta mahdollisimman pian. Seuraavaksi edessä on Woodcoat, josta syöksytään jälleen lähtösuoralle. Hyvin hidas lähtö lyhyeltä lähtösuoralta. Suoran jälkeen saavutaan Grande Courbeen. Nopeus 265 km tunnissa, jalka pidetään kaasupolkimella. Loivaa alamäkeä vasemmalle ja oikealle kaartavan mutkan läpi. Vastassa on Estoril mutka. Todella pitkä, loppumattomalta tuntuva oikealle kaartuva mutka, koko radan tärkein. Nelosvaihteella mutkan läpi keskellä rataa 175 km tunnissa. Kiihdytys aikaisin ja tasaisesti ulostuloon saakka. Pitkähkö oikeaan kaartuva takasuora? Suoran lopussa nopeus on 290 km tunnissa. Epätoivoisen myöhäinen jarrutus ennen adelaide silmää. 3,8 G jarrutus, nopeus ainoastaan 55 km tunnissa. Kakkosvaihde käyttöön, tai ehkä jopa ykkönen. Nopeutta lisätään Adelaide-neulansilmän keskivaiheilla suunta kohti Nürburgringiä. Kiihdytys 280 kilometriin tunnissa, mutta ajon on oltava tasaista ja tarkkaa. Ajo Nürburgringin sikaanin läpi 175 km tunnissa. Ulostultaessa on enemmän liikkumatilaa. Nopeus nostetaan 255 ennen aikaista kääntymistä 180 asteen mutkaan. Ajo sisäkaaretta seuraten vähän reunuksen päältä kärsivällisesti. Seuraavaksi oikea kurvi, mutta helposti täydellä kaasulla ajettava, noin 225 km tunnissa. Lyhyt suora ennen Imolaa. Tällä kertaa sikani laskeutuu alaspäin. Sisään tultaessa 275, mutta 175 sikani läpi. Mutka yllättää joka kerran siihen tultaessa. Kannattaa pysytellä radan vasemmassa reunassa Imolasta poistuttaessa, jotta voidaan valmistautua Chateau de Ötä varten. Tämä on hankala oikean kartava mutka, josta selviää nopeudella 95 km tunnissa. Kiihdytys aikaisinsa Tödöön jälkeen ajo moottori Ulvoen alamäkeen kohti Sikaania. 225 km tunnissa, mutta Sikaania ei näe ainoastaan vilahduksen radan reunasta. Mutkasta läpi 95 km tunnissa, siihen on helppo jämähtää kiinni. Nopea kaasunpainallus 130 km tunnissa, kova jarrutus ennen lyseen mutkaa. Nopeus ainoastaan 65 km tunnissa, luultavasti ykkösvaihteella. Nopeutta lisätään mahdollisimman pian. Lähtö ja maalivivan ylitys ja uusi kierros alkaa. Tällä upealla uudella radalla on pitkä lähtösuora, joka jatkuu varikkorakennusten ohi, kun vauhti kiihdytetään 305 ennen mutkaa 1. Mutka 1 on todella pitkä, kaartuu oikeaan. Nopeus noin 130 km tunnissa, kolmosvaihde. Nopeutta on helppo lisätä, mutta edessä on nopea kääntö mutkaan kaksi. Tasaisesti kartuva mutka, vähän jarrutusta. Nopeus 95 km tunnissa hitaimmassa kohdassa, mutta rata aukeaa ulostultaessa ja matka jatkuu kohti mutkaa kolme. Rata kaartuu hyvin pitkään oikealle mutkassa kolme. Nopeus noin 260 km tunnissa. Helppo ajaa täydellä kaasulla. Ulkokaarteessa on reilusti tilaa, jonne ajautua. Seuraavaksi lyhyt suora kohti mutkaa neljä. Todella kova jarrutus. Nopeus lasketaan 115 kilometriin tunnissa. Mutkaan 90 asteen käännös oikeaan. Ulos hyvä pito. Suunta kohti mutkaa 5. Lyhyt suora johtaa pitkään vasemmalle kartuvaan mutkaan 5. Tasaista ja tarkkaa ajoa. Kaasua annetaan tasaisesti. Edellinen mutka vaihtuu heti mutkaan 6. Rata on helppo ajaa. Nopeus noin 195 kilometriä tunnissa. Nopeutta lisätään ajoissa ulos tultaessa. Taas lyhyt suora, joka vie mutkin seitsemän ja kahdeksan. Mutkat ajetaan kuin ne olisivat vain yksi mutka. Ensin aikainen kääntö, sitten leveästi ulkokaarteen kautta ja toinen kääntö. Raju kiihdytys kohti mutkaa yhdeksän. Keskipituinen suora vie autoa nopeudella 280 km tunnissa ennen mutkaa yhdeksän, joka on tämän radan hitain mutka. Vaihde kakkoselle, nopeutena vain 65. Mutka 10 on loivasti oikealle kaartuva, helppo mutka Formula 1 autolle. Suunta kohti mutkaa 11. Kolmos vaihde ja nopeus noin 110 km tunnissa ajettaessa mutkaan 11. Rataa on taas helppo ajaa. Kiihdytys ajoissa edessä on mutka 12. Mutkaa 12 lähestytään noin 260 nopeudella. Mutka kaartuu vasemmalle. Vaihde pari pykälää pienemmälle nopeus noin 160 km tunnissa. Mutka 13 on loiva ja oikealle kaartuva. Siihen voi ajaa 195 km tunnissa, mutta edessä on saman tien mutka 14. Mutka 14 on jyrkästi oikealle kääntyvä. Käytetään kakkosvaihdetta, nopeus noin 95. Kurvin jälkeen on pitkä suora. Tässä mutkassa autosta täytyy ottaa kaikki tehot irti. Jälleen kiihdytys 300 ja viimeinen mutka lähestyy. Se on mutka 15. Jarrutus vasta hyvin, hyvin myöhään. Mutka taittuu jotakuikin keskivaiheilla. Lisää nopeutta, auto saa ajautua ulkokaarteeseen. Kannattaa käyttää radan koko leveyttä. Sitten ollaan taas pitkällä lähtösuoralla. Polttoaineesi on vähissä. Haluatko käydä varikolla kierroksen aikana? Tätä minua polttoaineesi loppuu kesken. Renkaat kuluvat nopeammin kuin odotimme. Näyttää siitä, että meidän on vaihdettava taktiikkaa. Aja varikolle seuraavalla kierroksella. Etusiivekin on vaihdettava. Takasiivekkeesi ei näytä hyvältä. Aja varikolle tällä kierroksella, niin tarkistetaan sen kunto. Jos sinusta tuntuu, että auto ei pysy kiinni tiessä, hyvältä heti ja aja varikolle. Kellokuku on vahingoittunut, se pitää vaihtaa. Älä rasita jarruja, matkaa on vielä paljon jäljellä. Ohjelta pitää säätää, renkaat kuluvat epänormaalisti. Se oli pahan näköinen tilanne. Toivottavasti olet kunnossa katso miten ajat. Oli vähällä, ettei kisa loppunut siihen sinun osaltasi. Onko auto vielä kunnossa? Tiedän, että se oli lähellä, mutta rasitat autoa liikaa. Moottori tuntuu käyvän katkonaisesti. En ole voi tehdä asialle mitään täältä käsin, joten toivotaan, että se on ohi menevää. Ole varovainen, autosta vuotaa paljon öljyä. Auton jarrut kuuluvat epätasaisesti, joten ole varovainen. Varovasti, radalla näytetään keltaista lippua. Turva-auto on radalla, Tarkkailu nopeuttasi sinulle näytetään sinistä lippua. Aja sivun ja päästä hänet ohi. Muista, että jos jätät noudattamatta sinisen lipun kolme kertaa, sinua rangaistaan. Tuon varaslähden takia sait rangaistuksen. Sait juuri rangaistuksen, koska ajoit yli nopeutta varikko suoralla. Sait juuri rangaistuksen, koska et noudattanut lippua. Sinulle on näytetty mustaa lippua. Aja varikolle tällä kierroksella. Radalla heilutetaan valkoista lippua. Varo autoa, jolla on ongelmia. Mitä oikein minulle tekeväsi? Sinulle näytetään kohta mustaa lippua, koska ajat rataa väärään suuntaan. Ajat rataa väärään suuntaan. Ryhdistäydy ennen kuin sinulle näytetään mustaa lippua. Ajat varikolle väärässä suunnassa. Haluatko, että sinut hylätään? Se ei ollut kovin fiksua, vai kuinka? Sinulle näytetään kohta mustaa lippua tuon takia. Ajatko tahallasi toista autoa päin? Se on kohta mustan lipun paikka. Nuo pilvet näyttävät uhkaavilta. Kohta tulee sade alkaa sataa. Ilmoita meille heti kun haluat vaihtaa märänkelin renkaan. Sade on lakannut. Toivottavasti rata kuivuu pian. Sade kastelee radan. Meidän on vaihdettava renkaasi. Kierrosajat huononevat. Luulen, että meidän on paras vaihtaa sliksit takaisin. Edessä on ruuhkaa, mutta sinulla ei ole varaa jäädä sen hännille. Päästä hänet ohitsesi. Toistan. Päästä hänet ohitsesi. Hän ohittaa sinut kierroksella. Isan johtoautot ovat takanasi. Valmistaudu ohitukseen. Tämä kierros oli hitaampi kuin edellinen kierroksesi. Anna tallintoversi ohittaa sinut. Hän tarvitsee piste tästä kilpailusta. Niitä siististi tukkia hänen ohitusmahdollisuutensa. Meillä ei ole varaa antaa tuon tallin ohittaa. Vaihdamme renkaat samalla kun vaihdamme siivekkeen. Vaihdamme renkaat samalla kun vaihdamme kellokuvun. Tallintoversi on täällä. Sinun on ajettava vielä yksi kierros ennen kuin voit tulla parikolle. Tule varikolle vasta ensi kierroksella. Miksi pysähdy? Minä sanoin, että tallentoversio on täällä. Sinun on jakettava ajoa. Ajatyylisi on vaarallinen. Ole varovaisempi. Nyt on aika käydä varikolla ensimmäisen kerran. Nyt on aika käydä varikolla toisen kerran. Nyt on aika käydä varikolla kolmannen kerran kilpailu on nyt sinun varassasi, koska tallitoverisi on juuri keskeyttänyt. Sinun on keskeytettävä kilpailu. Katso mitä vaurioita autoon on tullut. Olet hajottanut auton. Aika vetäytyä kilpailusta. Ohjaus on liian vaarallinen. Et voi jatkaa ajoa. Haluamme, että keskeytät kilpailun. Kori hajoaa palasiksi ympärilläsi. Et voi jatkaa tällä tavalla. Olet vaaraksi itsellesi ja muille, kun auto on tässä kunnossa. Keskeytä. Aja radan sivuun. Auto ei ole enää turvallinen. Aika myöntää tappio, ystäväiseni. Tunnista tappiosi, kaveri. Auto vetelee viimeisiään. Auto on palasina. Tämä kilpailu on ohi sinun osaltasi.